Mihin sinulla on tuollainen hoppu? Issi! Päästä irti! Sinun täytyy olla varovainen. Kiara, kuuletko sinä? Vahinkoja sattuu. Voit helposti loukkaantua tai joutua tallatuksi tai jopa eksyä. Ja muista, pysyä koko ajan jylhäkallion tällä puolen. Tiedän, vieraille ei saa puhua lainkaan. Tule suoraan kotiin. Okei, voinko nyt mennä kilttiin? Hyvin hauskaa. Kuuntele isäsi, Kiara. Kyllä, äiti. Ja pysy poissa ulkomailta. Ne ovat vain joukko petollisia, murhanhimoisia ulkolaisia. Sasu on oikeassa. Niille ei voi kääntää selkäänsä. Niinkö? Miksei? Ei sen väliä. Menehän nyt. Mutta isi, minä... Ymmärrät jonain päivänä. Mene vaan. Isä! Ja muista pysyä merkityllä polulla! Simba, huomaatko, ketä hän muistuttaa? Häh? Mitä? Ketä? Hän on aivan kuin sinä pienenä. Täsmälleen. Muistatko ne vaarat, joihin jouduimme? Oh. Tarkoitat vaaroja, joihin sinä sait meidät? Kyllä hän pärjää. Hei, Timon, Pumba, tänne. Hyvää huomenta, moon kapitan. Haluan, että pidätte Kiaraa tiukasti silmällä. Tiedätte, että hän voi livistää. Ei hätää, Simba, me ollaan tiukemmassa kuin löyhkä pahkasiassa. Hei! Katkera totuus, Pumba, kestä se. Kaverit, luotan teihin. Vaara voi vaania joka paikassa. Ahaa.